Joo, kiitos. Kiitos Aki. Joo, täällä ollaan taas. Tota, joo, olen Leif Virtanen, toimin johtavana asiantuntijana Rambollilla ja yksi osa toimenkuvani on kosteudenhallintakoordinointi ja meillä on Rambollissa ollut tässä nyt viime muutaman vuoden ajan niin toistakymmentä kohdetta, missä ollaan toimittu kosteudenhallintakoordinaattorin ja tietysti siinä yhtenä osana toimintaa on suunnitelmien tarkastaminen ja toinen puoli on sitten tämä työmaatoiminto nyt olisi tarkoitus vähän käydä läpi näitä omia ja kollegoiden kokemuksia liittyen niin puurakentamisen kosteudenhallintaan. Minulla ei tässä esityksessä mitään semmoisia niin valmiita vastauksia ole, mutta niin kuin Aki tuossa sanoi, niin olisi hyvä, että joku taho näihin tarttuisi, koska betoniahan on mitattu jo tuolta Suomessa 90-luvun puolelta jo betonin kosteutta, mutta tämä puupuoli on tietysti semmoinen, että on puunkin kosteuspitoisuutta kauan mitattu, mutta nyt kun nämä insinööripuutuotteet on yleistynyt, niin siitä puuttuu kyllä selkeästi tämmöinen alan yhteisesti hyväksymä ohjeistus. Ja se, mitä mä itse tässä niin esityksessäni tuon enemmän esille, on sitten ehkä näitä paikkoja tässä puurakennusprosessissa ja etenkin siellä työmaalla, mihin olisi hyvä kiinnittää huomiota. Ja jos mä jaan tuosta näyttön ja laitan tuon esitykseni esitysmoodiin, niin päästään vauhtiin. Näkyykö tämä teille? Näkyy hyvin, kiitos. Hyvä juttu. Joo, eli puhutaan siis nyt ennen kaikkea insinööripuutuotteista. Tässä on vähän taustaa jo itse asiassa tuolta viime maaliskuunkin esityksestä, että päästään kiinni tähän maailmaan, missä nyt tänään ollaan, ja sitten katsotaan vähän näitä tämmöisiä haastavia kohtia sitten, mitkä liittyy tähän puurakentamiseen ainakin meidän kokemusten pohjalta. Eli insinööripuutuotteita on CLT, Cross Laminated Timber, on kuva tuossa oikealla, eli nimensä mukaisesti on puulevyjä liimattu toisiinsa ristiin, ja sillä tietysti tavoitellaan sitä, että saataisiin jäykistäviä kantavia rakenteita aikaiseksi, jolla sitten elementtejähän ne on, niin tavallaan elementtitekniikka hyödyntää, niin saadaan tehokkuutta sitten siihen rakentamisvaiheeseen. Ainakin Suomessa niin CLT:tä oikeastaan edelsi nämä LVL:t, eli tulee sanoista Laminated Veneer Lumber, eli vähän niin kuin paksumpaa vaneria, joita ollaan myös käytetty. Meilläkin on muutamia kohteita, missä on LVL käytetty runkorakenteina. Limapuuhan on perinteinen tämmöinen insinööripuutuote, millä on pitkätkin perinteet, mutta niistä ei tehdä samalla tavalla niin kuin levymäisiä rakenteita kuin LVL:stä ja CLT:stä. Ja sitten Suomessa ehkä vähän harvinaisempia on nämä liittimillä kootut massiivipuulevyt, että yleensä nämä levyt on tosiaan liimattu sitten kasaan. Ja se, että nämä on monikerroslevyjä ja vielä liimattuja, tietysti tarkoittaa sitä, että puu on muutenkin jo vähän anisotrooppinen, eli siinä ominaisuudet puun osalta niin vaihtelee vähän tarkastelusuunnan mukaan, koska sitten siellä on vielä se liimakerros välissä, niin meillä on varsin tämmöinen epähomogeeninen rakennusosa sitten kyseessä. Sitten vähän tarkemmin näistä, mistä nämä koostuu. Eli CLT-raaka-aine on tavallisimmin kuusi tai mänty tai jopa kuusi ja mänty. Eli on levyjä, missä käytetään molempia puulajeja sitten samassa lopputuotteessa. Nämähän on siinä mielessä vähän erilaisia nämä kaksi, vaikka onkin hyvin yleisiä puulajeja Suomessa, mutta kuusi aspiroituu kaadettaessa, eli se sulkee huokosensa, kun kaadetaan, kun taas männyssä niin huokoset pysyy avoimina kaatamisen jälkeenkin.
mikä on muun muassa syy sille, että mäntyä yleensä saadaan painekyllästettynä. Kuusta sen ruokosten sulkeutumisen takia on hankala painekyllästää, mutta toisaalta se toimii sitten tietysti kosteusteknisesti siinä mielessä paremmin kuin mänty, että sen veden imu on sitten taas pienempää. Liimaustapoja on 2, eli on syrjäliimattuja ja lappeeltaan liimattuja, tai sitten ainoastaan lappeeltaan liimattuja CLT-levyjä meilläkin markkinoilla tällä hetkellä. Viime sessiossa oli vähän puhetta tästä sitten tästä CLT:n toiminnasta höyrynsulkuna. Tietysti siihen vaikuttaa toisaalta höyrynsulkuna niin toimimiseen sen CLT-levyn paksuus, eli mitä paksumpi, niin sen hitaammin sieltä vesihöyry menee sitten läpi. Mutta myös tuo liimaustapa tietysti vähän vaikuttaa sitten ton CLT:n tiiveyteen en ole itse oikeastaan löytänyt ihan hirveän tarkkoja arvoja, mutta semmoinen niin kuin haitarin olen löytänyt tuolta kirjallisuudesta, eli jos puhutaan SD-arvosta, millä kuvataan vesihöyryn vastusta, niin se on ollut jossain tuolla 20 ja 40 metrin välillä, eli vähän pienempi arvo kuin mitä tämmöisillä perinteisillä muovikalvoilla, polyeteenikaluilla saavutetaan, mutta jos rakenne on riittävän paksu, niin varsin hyvin toimii höyrynsulkuna. Sitten taas tosiaan tuo kosteuseläminen on myös sitten riippuvainen toisaalta tietysti puulajista vähän, mutta myös sitten tuosta liimaustavasta. Eli kosteuseläminen näissä syrjäliimaamattomissa tuotteissa ne tapahtuu saumojen kohdalla, ja taas syrjäliimatuissa tuotteissa niin tämä on tavallaan, tuote on vähän herkempi sitten kosteuselämiselle, ja jos se on suurta, niin siitä voi sitten seurata CLT:n halkeilua. Ja tässä tulee jo ensimmäinen asia sitten vastaan niin tuossa käytännön kosteushallinnassa tuolla kentällä. Eli kun betonipuolella yleensä pyritään siihen, että kun betoni on saavuttanut hieman lujuttaa, ollaan siellä noin 90 suhteellisen kosteuden alapuolella, niin voidaan hyvin aloittaa jo betonirakenteiden kuivattaminen, jotta sitten esimerkiksi päällystämisen osalta niin ei tule liian pitkiä odotusaikoja. Kun taas puupuolella niin ehkä olisi hyvä pyrkiä siihen, että ei hirveän nopeasti aloiteta sitä kuivattamista, vaan vähän maltillisemmin sitten työmaalla hoidetaan olosuhteiden hallintaa, jotta sitten nuo elementtien pinnat pysyy ehjinä. LVL tosiaan vähän tämmöinen vanerityyppinen tuote, varmistetaan sorvatuista viiluista. Nämä viilut on tyypillisesti 3 milliä paksuja ja raaka-aineena 6. Ja tosiaan tuommoinen vähän niin kuin tiheämmin liimattu tuote kyseessä kuin CLT. Sitten päästäänkin tähän itse niin kuin mielenkiintoiseen ja päivän aiheeseen on sitten tämä kosteuspitoisuus. Eli viimeksi oli puhetta siitä, että näiden insinööripuutuotteiden kosteuspitoisuuden määrittäminen on haastavaa. Sekä LVL:stä että CLT:stä on nyt viime vuosien aikana, itse tänä vuonna valmistui CLT:stä, itse asiassa oli insinööritie sen kosteusmittauksista ja pari vuotta sitten LVL:stä opin näytettyä sitten sen kosteusmittauksesta ja haasteena molemmissa on se, että kun on näin epähomogeenisia aineita, niin niiden kosteusmittaus on myös hankalaa. Eli siellä toisaalta niin ne liimakerros vähän saattaa vaikuttaa siihen kosteusmittaustulokseen, ja sitten toisaalta se, että kun on tämmöiset monikerroslevyt kuitenkin kyseessä, ja jos mitataan vähän syvemmältä sen levyn sisältä, niin ei oikeastaan tiedetä, että miltä se kyseinen mittauskohta näyttää siellä, mistä mitataan. Että saattako siellä olla vaikka oksan kohta, mikä on tietysti vähän erilainen kosteusolosuhteeltaan kuin se muu puu siellä, tai siellä saattaa olla
ilmatasku tai oksaton kohta tai esimerkiksi CLT:ssä, niin siellä jopa saattaa olla, ja miksi LVL:ssäkin, niin saattaa olla joku saumakohtakin, mihin sitten se mittauskohta sitten osuu. Ja kuitenkin näissä molemmissa opinnäytetyössä on sanottu, että tämmöinen kuivatus-punnitusmenetelmä on tarkin menetelmä. Tietysti niitä mittauskohtia pitäisi olla riittävän paljon, mutta toisaalta on tietysti sitten myös tilanteita, missä ylipäänsä tämmöistä niin kuin näytettä ei voida esimerkiksi ottaa, ja toisaalta myös tämmöinen pitkän ajasta riippuvainen seuranta on tosi hankalaa, jos joka kerta joudutaan sitten ottamaan puusta pala ja laittamaan se sitten uuniin ja sitten kuivattamalla ja punnitsemalla määrittää sitten sen puunäytteen kosteuspitoisuus, jolloin tämmöiset jatkuvatoimiset mittarit on sitten ihan hyvä vaihtoehto, ja niissäkin tietysti sellainen mittapää, missä se itse indikaattori, se tikku on pintakäsitelty, jotta sitten tiedetään miltä syvyydeltä sitten mitataan. Et jos se itse piikki on pintakäsittelemätön, niin silloin me saadaan jonkunnäköinen keskiarvo sieltä en tee koko matkalta, mutta kuitenkin se on vähän epävarmempi se mittaustulos, koska mittarihan perustuu sähkön johtavuuteen. Siinä jos on näitä epäjatkuvuuksia ja muuta, niin vaikuttaa sitten siihen itse mittatulokseen. Mutta kuitenkin, eli jos ajatellaan niin kuin insinööripuutuotteiden kosteuspitoisuutta, niin meillä on runkorillissä on ohjeistusta siihen. Se on itse asiassa ainoa asiakirja, missä on ohjeistusta näiden insinööripuutuotteiden kosteuspitoisuuteen tällä hetkellä Suomessa. Ja siellä on annettu CLT:lle arvo 12 painoprosenttia +/-3. Ja jos on tämmöinen näkyvä laadunlevy, niin toimituskosteuden pitäisi olla vielä alhaisempi, mikä tietysti on hyvä. Niin kuin sanottiin, että jos on pian liian kuivat olosuhteet, niin on riski sitten puun halkeilulle. Ja sitten jos levy on tarkoitus pintakäsitellä, niin silloin toi painoprosenttinen kosteuspitoisuuden yläraja-arvo olisi 15 painoprosenttia, mutta tosiaan tämä on mielenkiintoinen aihe just sen takia, että näissä kosteusmittaustoivoissa on sitten vähän eroa ja ehkä vähän vaikea sanoa, että mikä sitten se ihan oikea arvo olisi. LVL:n osalta niin tuo toimituskosteuden enimmäisarvo on 20%, ja sitten jos pinta käsitellään, niin 18%. Tämmöinen ohjeistus löytyy tällä hetkellä, ja tämä nimenomaan niin kuin koskee puun toimituskosteutta. Ja tarkoittaa tietysti sitä, että jos ajatellaan käytännön rakentamista, niin olisi hyvä huolehtia sitten siitä kuivaketjusta sieltä tehtaalta aina rakentamisvaiheen loppuun asti, että puurakenteet pysyisivät sitten kuivana. Mitään muuta ohjeistusta ei tietääkseni meillä Suomessa tällä hetkellä puun kosteuspitoisuuteen ole. Ja tosiaan niin kuin jo mainittu, jos puu kuivuu liian nopeasti, niin riskeinä taipuminen, halkeilu ja jopa lamellien viilujen irtoaminen, eli kannattaa siinä mielessä ehkä olla vähän eri moodissa työmaalla tuon kosteen tai olosuhdehallinnan osalta kuin perinteisesti betonirakentamisessa. Ja sitten tässä on vielä tosiaan vähän kuvattu näiden kahden eri levyn kosteuselämistä, koska se on sitten toinen asia, mikä on hyvä ottaa huomioon suunnittelussa ja rakentamisessa, että nämäkään ei ole kuitenkaan ihan täysin inerttejä tuotteita kosteuselämisenkään näkökulmasta, vaan näissä puutuotteissa sekä CLT:ssä ja LVL:ssä niin tapahtuu kosteuselämistä, kun kosteuspitoisuus muuttuu. Se on tietysti tämän ristilaminoidun ansiosta niin pienempää kuin esimerkiksi sahatavaralla, mutta sitä kuitenkin jonkun verran tapahtuu. Eli tuossa taulukossa on esitetty tämän poikkileikkauksen
mittamuutokset, kun puun kosteuspitoisuus muuttuu 1 prosenttiyksikön verran. Eli jonkun verran tapahtuu sitten mitoissakin muutoksia, mikä sitten vaikuttaa siihen myös sitten työmaalla tehtävään toimintaan, mistä sitten tarkemmin tässä seuraavissa kalvoissa. Yksi semmoinen hirveän paljon keskustelua herättävä aihepiiri edelleen on sääsuojaus. Joskus kuulee hankkeessa sanottavan, että kuivaketju 10 määräisi, että kun rakennetaan puusta, niin pitäisi käyttää sääsuojaa. Näin tilanne ei ole, eli kuivaketju 10 ei ota kantaa siihen, että pitäisikö olla tämmöinen erillisrunkoinen sääsuoja vai ei, kun rakennetaan puusta. Tilaajat voi sitten tietysti esittää vaatimuksia. Suomessa on toteutettu useampikerroksisia puukerrostaloja sekä sääsuojan kanssa että ilman sääsuojaa. Ja tässä on nyt pari valokuvaa sitten näistä kohteista. Ja tuossa toi ylempi kuva, niin siinä on tämmöinen erillisrunkoinen sääsuoja, mikä on sallinut nostolaitteiden käytön siellä sääsuojan sisällä, niin kuin tuolla pilkistääkin tuolla taustalla nosturin pää. Ja se, mikä tässä sääsuojatyypissä oli erityisen hyvää, oli se, että niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, niin tuolta seinistä paistaa päivä läpi, eli sallii ilman liikkeen tuon sääsuojan läpi, pitäen kuitenkin veden ja lumen ulkopuolella, jolloin esimerkiksi riski kondenssin muodostumiselle tuonne sääsuojan kattoon on pienempi, eli siellä pääsee ilma liikkumaan, mikä sitten pitää sen sääsuojan itsensä vähän kosteusteknisesti niin kuin turvallisempana, koska tämä kondenssin muodostumisen riski on sitten pienempi, mutta se, mihin yleensä vedotaan sitten työmailla sääsuojan kanssa, on tietysti sitten tämä haalausten hankaluus. Eli kun nostetaan tavaraa tuonne rungon päälle, niin joudutaan sääsuojaa usein avaamaan. Ja silloin on tietysti riski, että sen myötä pääsee myös sitten vettä tai lunta tuonne holveille, mikä sieltä pitää sitten poistaa ja tekee siitä runkovaiheen rakentamisesta hitaampaa ja hankalaa. Ja toisaalta on sitten toteutettu tosiaan hankkeita myös ilman sääsuojaa. Siellä tietysti tapahtuu niin, että sateen sattuessa niin rakenteet sitten pääsee kastumaan. Ja kyllähän ne tietysti sieltä sitten pikkuhiljaa kuivuu, mutta tietysti näin, kun toimii koordinaattorina, niin tietysti toivoisi, että jos ei käytetä sääsuojaa, niin holvit olisi sitten ainakin suojattu siinä rungon pystytysvaiheen aikana. Ja niin kuin tuossa alemmassa kuvassa näkyy, niin siellä on pintakäsitelty nämä CLT-välipohjat ja sitä kautta sitten estetty veden imeytyminen tuonne CLT:hen itsessään. Ja toi on ihan hyvä tapa myös toimia. Ei tietysti ehkä ihan niin luotettava ja varma kuin tuommoinen erillisrunkoinen sääsuoja, mutta hyvät puolet tuossa niin kuin väliaikaisen sääsuojan käytössä on. Tämä ei ole itse asiassa väliaikainen sääsuoja, vaan toimii sitten tuolla niin kuin nykyohjeistuksen mukaisestikin, niin tuolla betonin, kun tuohon tulee betoninen pintavalu tuohon CLT:n pinnalle, niin toimii siinä sitten sitä betonista tulevan kosteuden tai veden imeytymisen esteenä osittain. Se, mikä on mielenkiintoista, on, että tuolle pintakäsittelylle on olemassa ohjearvo sen vesihöyden läpäisevyydelle ajatuksena, että jos puu pääsee kastumaan, se pääsisi myös kuivumaan, mutta itse ainakin näkisin, että olisi hyvä jatkossa, jos tuolle pintakäsittelylle määritettäisiin myös sen pintakäsittelyaineen veden imukyvylle joku raja-arvo. Eli tavallaan, jos olisi riittävän tiivis vesirasitusta vastaan, niin silloin myös voitaisiin vähentää betonista tuonne puuhun imeytyvän veden määrää. Mutta semmoista raja-arvoa ei toistaiseksi ole esitetty. Että tällä hetkellä voidaan aika vapaasti sitten tämän veden imeytymisen suhteen sitten toimia vielä kentällä. Mutta siinä yksi asia, mihin olisi hyvä jatkossa tulla tarkempaa
ohjeistusta. Toinen asia on sitten tosiaan tämä puun kosteusraja-arvot. Eli runkoryllissä on tosiaan näille insinööripuutuotteiden toimituskosteudelle esitetty raja-arvot, mutta sitten se mitä työmaalla tapahtuu, niin sille ei olekaan sitten olemassa mitään yleisesti hyväksyttyä raja-arvoa. Ja kun vielä tiedetään nämä puun kosteusmittauksen haasteet, tai tavallaan betonin kosteusmittauksessa samalla tavalla haasteita, eli se mittatarkkuuden määrittäminen, niin olisi ihan hyvä, että puupuolellakin tämmöistä ohjeistusta meillä Suomessa niin pikkuhiljaa esitettäisiin. Eli tässä on nyt sitten esitetty aika tyypillinen tämmöisen CLT-runkosen välipohjan ratkaisu. Toi oli kuva tuossa oikealla, eli CLT päälle sitten tehdään osittain tai oikeastaan pääasiassa niin akustisen toiminnan näkökulmasta, niin siihen sitten pintavalu sitten valitaan tuohon päälle, jotta saadaan sitten runkoääntä sitten tuossa eristettyä. Ja tietysti herää kysymys, että onko tämä nyt sitten, jos ajattelee noita ylempiä kuvia tuossa, niin onko tämä nyt sitten ontelolaatta, jonka päällä on pintavalu, vai onko tämä kuorilaatta, jonka päällä on pintavalu. Eli miten nyt sitten pitäisi käsitellä tuommoista välipohjan kosteusmittausten näkökulmasta. Ja jos tämä olisi esimerkiksi ontelolaatta, missä on pintavalu, niin silloin betonipuolella ohjeistettaisiin mittaamaan kosteutta myös sieltä ontelolaatan puolelta, eli tässä tapauksessa CLT-laatan puolelta sen pintalaatan lisäksi. Ja sitten jos mitattaisiin nyt sitten tuolta CLT:stä, niin onko se sitten piikillä vai käytetäänkö näitä yleisesti betonipuolella käytettäviä suhteellisen kosteuden mittausantureita, vai mitenköhän toi nyt sitten pitäisi tehdä, niin tosiaan tällä hetkellä tuosta nyt sitten puuttuu ohjeistus sekä mittaustavasta että sitten mahdollisista raja-arvoista, eli pitäisikö tuolla CLT:lläkin olla sitten joku raja-arvo, jota noudattaa työmaalla. Niin tähän olisi hyvä saada ohjeistusta, mutta toisaalta myös tietysti sellainen asia, mikä olisi hyvä ottaa sitten huomioon rakentamisessa tällä hetkellä jollain tavalla. Mulla ei ole tosiaan vastausta tuohon, mutta kuitenkin nostan. Niin ihan mun mielestä sellainen asia, mihin olisi hyvä kiinnittää huomiota. Sitten muita tämmöisiä erityispiirteitä, kun tuossa oli aikaisemmassa kalvossa, esittelin tätä puun kosteuselämistä kosteuspitoisuuden muutoksen myötä, niin rakenneliittymät on tietysti silloin mielenkiintoisia. Rakenneliittymiä ei betonipuolella ehkä niinkään tänä päivänä mitata, mutta sitten kun rakennetaan puusta, niin tietysti herää kysymys, että olisiko syytä mitata. Eli liittymistä, tuossa on ylemmässä kuvassa, se on itse asiassa nyt sitten ulkoseinän CLT-elementeistä tehdyn ulkoseinän sauma. Ja sitten siinä alemmassa kuvassa tietysti se CLT tulee tuohon niin sokkelielementin päälle, niin miten sen sauman osalta, pitäisikö siinä sitten rakentamisvaiheen aikana seurata kosteutta. Kolmas semmoinen, mikä on tämmöinen rakenneliittymä mielenkiintoinen, on sitten ne märkätilat, kun käytetään CLT-runkoisia rakennuksia. niin mitä sitten, jos vedeneriste jossain vaiheessa vaurioituu ja sieltä pääsee sitten märkätilasta vettä rakenteisiin, niin mitä silloin pitäisi toimia ja minkälaisia rakenteita pitäisi sitten käyttää, kun rakennetaan CLT:llä ja sinne tulee märkätilöä sinne rakennuksen sisään, nämä on semmoisia mielenkiintoisia seurattavia kohteita, ja mikä näihin rakenneliittymiin vielä liittyy on sitten se, että jos tuommoinen rakenneliittymä pääsee kastumaan siinä rakentamisvaiheen aikana, niin tuosta tulee tuommoista liittymästä varsin tiivis. Ja tietysti herää kysymys, että onko siitä sitten jossain vaiheessa mahdollista muodostua sitten niin hankala kohta, että puu
alkaa itsessään sitten kärsiä siinä rakentamisen käyttövaiheen aikana. Ja sama tietysti koskee myös märkätiloja tai jos meillä on pakkastiloja tai muuta tämmöisiä erityistiloja CLT-runkoisissa rakennuksissa, niin miten toimii, että kun me ei kerran tällä hetkellä ole olemassa raja-arvoja tämmöiselle muuta kuin tosiaan sen toimituskosteus, niin ainakin itse näkisin hyvänä, että jos ei muuta tehdä, niin ainakin sitten seurattaisiin liittymien kosteuspitoisuutta sitten jollain tavalla jatkossa, tai sitten, että sinne tulisi jotain mahdollisia tämmöisiä vuodon ilmaisemia tai muuta näihin rakenteisiin, jotta voidaan varmistua siitä, että ne käytön aikanakin sitten toimii. Muita tämmöisiä niin kuin mielenkiintoisia kohtia on sitten nämä tietysti välipohjat ylipäänsä. Meillähän on markkinoilla deltapalkkeja, siis sekä ontelulaatuille että sitten puurakentamiseen. Ja jos ajatellaan taas niin tämä ylinkuva, tämmöinen deltapalkki olisi betonirakenteinen, niin kyllä yleensä ohjeistetaan, että pitäisi mitata erityisesti tuolta deltapalkin ja ontelatan välisen tilan kosteutta, koska toi on semmoinen aika paksu, tavallaan yhteen suuntaan osittain ainakin kuuluva rakenne. Ja jotain tuossa olisi hyvä tehdä tuolle CLT:llekin nyt tässä tapauksessa, kun se tuonne deltapalkkiin liittyy. Ja tuossa se on nyt betonin ympäröimä toi CLT-levyn pääty tuossa. Ja mielenkiintoinen kohta seurata, missä on pitkäaikainen, aika korkeakin kosteusrasitus. Sitten niin kuin yleensäkin kaikki läpiviennit on mielenkiintoisia, miten läpivientien tietysti ilmatiiveys toteutetaan, pysyykö ne ilmatiiviinä, ottaen huomioon puun kosteuseläminen, ja toisaalta sitten, jos rakentamisvaiheen aikanakin pääsee rakenteet kastumaan, niin pääsikö vettä sitten esimerkiksi läpivientikohtiin ja mitä siellä sitten ajan myötä tapahtuu. Niin on semmoisia mun mielestä niin asioita, mihin on hyvä siinä rakentamisvaiheen aikana kiinnittää huomiota ja pohtia, että millä tavalla varmistetaan, että rakenteet pysyy kuivina. Ja sitten viimeisinä on sitten aukot, ikkuna-aukot muun muassa, ja niiden kosteustekninen toiminta, varsinkin jos ne pääsee kastumaan tuossa rakentamisvaiheen aikana, niin on semmoisia kohtia, mistä on aika haastavaa esimerkiksi ottaa sitten näytteitä kuivatuspunnitusmittauksiin, että ehkä piikkimittareilla tuolta sitten olisi helpompi seurata sitten puun kosteuspitoisuutta sitten vähän pidemmällä aikavälillä, jotta varmistutaan siitä, että rakenteet toimii sitten kosteusteknisesti hyvin. Ja tässä on nyt muutamia tämmöisiä nostoja rakentamisvaiheeseen ja sen kosteuden hallintaan ja kosteusmittauksiin, mitkä ainakin omasta mielestä on kriittisiä. Sitten tosiaan, niin kuin nyt jo varmaan käynyt ilmi, ei ole olemassa puurakentamiselle ja sen kosteuden hallinnalle erityistä ohjeistusta näitä runkorillin raja-arvoja lukuun ottamatta, ja tosiaan nosto tästä insinööripuutuotteiden kosteusmittauksen haastavuudesta. Kuivaketju 10 hän ei mitenkään itsessään, siellä ei ole niin kuin erityisesti otettu puurakentamista esille, ja ylipäänsä mun mielestä niin kuin ajatus kuivaketjusta on niin kuin hyvä ja ehkä korostuukin tässä puurakentamisessa. Eli kyllä niin kuin, jos ajatellaan puurakentamisen kosteudonhallintaa, niin mun mielestä kyllä tämä kuivaketjun toteutuminen on erityisen tärkeää. Lähtien ihan sieltä niin kuin valmistuksessa, eli kun ne puuelementit tulee sieltä tuotantolinjalta, niin miten ne siellä suojataan, mitä tapahtuu kuljetuksen, välivarastoinnin ja rakentamisen aikana. Ja jos ei mitään muuta, niin olisi hyvä seurata näiden puutuotteiden kosteutta, kun ne saapuu työmaalle,
varmistaa asiakirjoissa, että suojaus otetaan huomioon ja tietysti varmistaa myös sitten siinä rakentamisvaiheen aikana, että suojaukset on toteutettu vaatimusten mukaisesti ja tosiaan dokumentoida riittävästi sitten kosteusmittaukset näissä eri vaiheissa. Ja sitten, jos pääsee sitten puurakenteet siinä rakentamisvaiheen aikana kastumaan, niin kyllä tämmöiset liittymät ja niin kuin ahtaat kohdat on semmoisia, mistä meilläkin on tullut sitten jälkikäteen, tai siis on tullut vastaan, että on jälkikäteen sitten jouduttu rakenteita avaamaan ja varmistamaan, että rakenteet oikeasti on päässyt kuivumaan ja on sitten riittävän kuivia ennen kuin rakenteet suljetaan. Niin liittymät, niistä huolehtiminen ja sitten tosiaan väli- ja yläpohjat, jos ne peitetään tiiviillä kerroksilla, niin huolehtia siitä, että nyt olisi sitten kuivat ennen kuin ne päällystetään, että esimerkiksi tuo välipohja, että siihen tulee betonipintavalu tai yläpohjassa voi olla, että on määritetty, että tulee esimerkiksi höyrynsulku sinne CLT:n yläpintaan, niin huolehtii siitä, että CLT on riittävän kuiva ennen sitten, kun ne peitetään tämmöisillä tiiviillä tai enemmän vettä itsessään sisältävillä rakennustuotteilla. Että kyllä näitä joutuu vähän niin kuin hankekohtaisesti miettimään, että millä tavalla kosteudonhallinta hoidetaan hankkeessa. Ja vähän ehkä yhteenvetona, niin tosiaan ohjeistusta yleisesti hyväksyttyä ohjeistusta ei ole. Oma suositus on, että rakennettaisiin erillisrunkoisen sääsuojan alla niin pitkälle kuin se on mahdollista. Jos ei tähän pystytä tuotantoteknisistä syistä, niin tosiaan huolehtii sitten näistä väliaikaisista suojauksista ja etenkin kiinnittää huomiota sitten liitoskohtiin. Ja suosituksia on nyt kerännyt tuohon sitten loppuun, eli seurattaisiin puun kosteuspitoisuutta koko sen tuotantoketjun ajan tehdasvalmistuksesta aina vastaanottovaiheeseen ja miksei myös käyttöönotto tai käyttövaiheen aikana myös. Hallittu kuivuminen rakennusvaiheessa, ei kuivateta tai tavallaan ei luoda liian kuivia olosuhteita liian nopeasti, vaan tavallaan tämmöinen maltillinen olosuhdehallinta. Mikäli tapahtuu kastumista, niin pyritään siihen, että etenkin liittymät, yläpohjat on kuivia ennen kuin ummistetaan. Ja tosiaan suositellaan sitä, että seurattaisiin myös sitten puun kosteuspitoisuutta rakennuksen käytön aikana, ennenkin liittymät, läpiveinit, aukot, vaativammat detaljit, eli märkätilat, kylmäpakkastilat ja näin poispäin, niin silloin voidaan olla oikeastaan hyvillä mielin siitä, että rakenteet ja rakennus toimii kosteuteknisesti hyvin. Tosiaan näistä opinnäytetöistä on 2 diplomityötä tehty tässä ihan viime aikoina. Eli toinen käsittelee puuelementtikerrostalojen rakentamisaikaista kosteudenhallintaa ja sitten toinen käsittelee sitten näitä liitosten rakennusfysikaalista toimintaa ja molemmat on julkisesti saatavilla, löytyy netistä. Ja sitten lopuksi minun rupeaa tuo oma aika olemaan tässä käytetty. Jos katsotaan vielä sitten vähän tulevaisuutta, että mitä se sitten tuo mukanaan ja nimenomaan niin kuin puurakentamisen näkökulmasta. Eli jos nämä ilmastoskenaariot pitävät paikkansa ja maapallon lämpeneminen jatkuu, nythän jo nähdään vähän viitteitä siitä, että meillä alkaa talvisateet yleistyä ja sateisuus ylipäänsä, ainakin tänä vuonna, niin on ollut tosi runsasta.
Sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että vaipparakenteet tulee altistuu entistä haastavimmille olosuhteille, ja siihen tulee sateiden lisäksi myös semmoinen haastava piirre tulevaisuudessa todennäköisesti, että tuulisuus tulee myös lisääntymään, mikä tietysti tarkoittaa, että rakenteiden liittymien tiiveyteen pitää entistä enemmän kiinnittää huomiota. Ja tosiaan, kun eristepaksuudet on kasvanut, nythän vielä voidaan CLT:kin toteuttaa periaatteessa ilman ylimääräistä lämmöneristystä, mutta silloinkin pitää tosiaan vaipan ilmanpitävyydestä ja vesihöyryn tiiveydestä pitää huolta, mutta kyllä se kosteusrasitus ylipäänsä siihen vaipan ulkopintaan tulee olemaan suurempaa, ja tosiaan jos lämmöneristeet vielä lämmöneristysvaatimukset vielä tulee siihen päälle, mikä tarkoittaa sitten käytännössä sitä, että se ulkopinta tulee olla vielä hankalammassa olosuhteessa kuin tällä hetkellä, niin mennään tavallaan vähän haastavampia aikoja kohti tässä pikkuhiljaa. Ja sitten toinen semmoinen aihepiiri, mikä on myös hyvä ottaa huomioon jatkoa ajatellen, on tämä, että rakenteiden tulisi mieluiten olla käytettävissä, eli miten suunnitella ja rakentaa siten, että myös nämä insinööripuutuotteet olisi jatkossa niin kuin jatkokäytettävissä, ja sehän tietysti tarkoittaa myös sitä, että jos vaikka CLT-elementtejä jatkossa käytetään toisessa rakennuksessa kuin mihin on ekaa kertaa käytetty, niin kyllä niitä rakenteiden pitäisi olla myös kosteusnäkökulmasta niin terveet, eli erityisesti nämä liittymät ja ylipäänsä se kosteuden hallinta pitäisi olla hanskaiset, liittymät on hyväkuntoiset ja riittävän kuivat ja näin, ettei tarvitsisi ihan massiivisia toimenpiteitä sitten tehdä, kun elementtejä uudelleen käytetään. Tässä muutama ajatus vielä tuohon jatkoon. Näin, eli lähinnä ajatusten herättäjänä pyrin tässä olemaan. Kiitoksia.